Onko isä hermos kunnu? Häh? Jaa, minäkö? Tota nuorta isää mä meinaan. Joo, sä meinaat. Eikö sä kuule, Heikki, kun äiti kysyy sulta? Jaa, että mitä? Mä kysyin vaan, että oliko kovasti hermostunut. Ei, mitäs mä nyt tässä hermostunut olisin. Kristiaisethän mä vaan on kyllä, tää tästä tuttaa. Istu niin. Sitten, äläkä sitä rauvaa ympäriinsä. Ei, mä vaan kattelin, että on kaikki kunnossa noin. Onks ne? Kaikki paikki, kyllä ne taitaa olla. Tui, voi voi, ei se tarvitse tietää ollenkaan, kuin tärkeä päivä siltä minä on. Voi voi, kyllä se on seetti vauva. Koska minusta se tulee ihan vaariinsa. Ja että muhunko? Kyllä, se on ihan saman näköinen. Sillä on ihan samanlainen tommonen, semmonen nenäkiha. Ai, ja että on nokka samanlainen. Älkää nyt tommosia mahdottomia puukoja. Ei se lapsi muuta yhtään vaarin näköinen. On se, kyllä se näkee heti. Täytyy katsoa nyt oikein lähempää sitten, että jos se saman sorttinen on niin nätti poikahan se on juu, vai on vaarin ei, mutta kyllä se onkin. Kyllä toi Lahtiska oikeassa on. Rouva Lahtinen. Enhän mä ne mikään, ei mua rovitella tarvitse. Lahtiska mä olen aina ollut. Joo, kai mä pysynkin. Älkää nyt tommosia puhuko. Joudutte tosta vielä vaikka kenenkä frouvaksi, niin silloin se nimi muuttuu. Joo, ei sitä tiedä. Kaikkia sä kans juttelee, hiestas kyllä se osaa. Kyllä tuolla Kaijalla on sitten niin humoristinen yhä tavalla. Joo, sen tavallista venkaamista. Onkohan se pappi? Joko se ne joku? Ei ole ihan kaikki kupit vielä pöydässä, voi kauheeta kukaan. Mitäs mä teen? Mene vaan. Niin, mutta jos se on nyt se pappi. Niin. Missä säkin vastaa, Likka? Juu, mä niin. Päivää. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Tervetuloa. Kiitos. Se kauhean mukava, kun ehditte tulee. Totta kai. Pastori ei ole vielä tullut, mutta se tulee varmasti. Käydään sisälle nyt. Mennään tästä nyt tuonne peremmälle. Kiitos. Siellä onkin kaikki toiset jo. Saanko mä esitellä? Tässä on Kaijan äiti ja meidän alakerran rouva. Ilson. Nieminen. Eriksson. Eriksson. Istu nyt vaan. Ei tämä nyt niin tärkeätä ole. Eriksson. Se on tollanen toi isä. Moisio Antero. Eriksson. Joo. Ja tässä on niin. Rova Lahtinen. Eriksson. Lahtinen. Jaha. Voi sentään. Ai hyvänen aika. Niin. Pappa. Otitko sä ne? Mikkä ne? Voi, se on sitten hajamielinen tuo meidän pappa. Minä tarkoitan sitä kukkapuskaa. Ai ne. No mä menen hakemaan. Pappa, ne on siellä eteisen pöydällä. Hyvä on. Ja kun ihminen tulee vanhaksi, niin muisti alkaa prenkata. Jos minä en muista mitään, niin ei tuo meidän pappa kylläkään muista yhtään mitään. Ja meitillä kun on ihan toisin päin. Miten niin? Ai ja so. No on vaan. Joo, no, toi meidän isä tommonen, älä nyt niin. Rouva Eriksson, olkaa hyvä ja istukaa. Istumaan. Ai, mutta missä se pikkuinen on? Täällähän pikkuinen. Voi, tipi. Ai, kyllä se osaa olla sitten söpön näköinen. Minä muistan, kun meidän Pirre oli tuon ikäinen. Kaijarovas itse pannee kaffeen pannuun, meinaa, että tulee sitten semmos, kun pitääkin. Joo, kun minusta risteäis kaffee pitää olla kunnollista, kun mä en oikein tottunut tämmösiä juhlakaffeet keittelemään. Kyllä äiti siitä huolen pitää sitten. Istukaa te nyt, Rouva Eriksson. Rouva hyvä ja tulee istuta. Tänne kun arvo henkilö, niin sinne istumaan. Ei ollenkaan. Tehän tässä nyt kunniavieraita, olette pappa ja mamma. Oi ei mitenkään, istukaa sinne ja rouva istu. Kiitos. Kai tässä tarvitsee opetella sanoa pappa ja mamma. Ai, kyllä se on niin söötiä, kun on tuommoinen lapsen lapsi. Meidän Pirrelläkin, se on siellä Ruotsissa. Sillä on jo kaksi, tyttö ja poika. Jaaha, no siellähän se pappa tuleekin. No voi sen, mitä olisit ottanut ne pois paperista.
Sinä et sitten hoksaa koskaan yhtään mitään. No, minä otan ei sitä. Ei, rouva Eriksson, istukaa te vaan. Kyllähän mä enää voin ottaa pois paperit. Niin, onko nämä tarkoitettu? Joo. Kyllä ne teille ovat. No jos Kaija Rova viitsii avata ne paketista, olkaa hyvä. Kiitos vaan, Paul. Mä menikin katsoa, millaisia kukkasia tuli. Rova. Niin, ai, mä meinaan tässä, että meen tuonne kökkiin nyt vähän kysyä, että jos toi Kaija Rova tarvitsee niin kuin apua, niin joo, anteeksi, on niin mukava. Ai jaa. Kiitos, kyllä mä oon siis seissä. Kiitos. Kiitos, ja vaan. Jaha. Ja nyt ei kai sitten enää odotetakaan muuta kuin pappia. Niin, meinaa. Kyllä, kaiken pitäisi kunnossa olla. Jaha, ja kummitkin on. Jaha, juu, kummitkin on. Oi saatani. Hei, kuule Kaija, hei, oletko sä puhunut niistä? Joo, mistä? No kummeista. Mä en oo muistanut puhua mitään. Voi jukra, kyllä pitää olla ihmisiä. Pappi tulee tossa kuokkiin. No kun mä pidin sitä ihan itsestään selvänä, niin mä unohdin sen. Niin. Älä nyt hermostu, mä puhun heti nyt. Lissu, viitiks sä tulla vähän tänne? Joo. Tarvitseks sä jotain apua? Voi kuule, juu, kyllä. Joo, kyllä tarttee nyt. Voi tiedäks sä mitä? No? Voi kuule, kato kun mun piti puhua, mutta kun mä unohdin sen. Mut kato, se on nyt vähän noloa, mutta kyllä sä sen ymmärrät, eks ymmärrä? No kyllähän mä, mutta onks nyt sattunut jotakin vai? Oi, kun toi Kaija Rova kysyi, niin joo, kun pappi on täällä tuossa tuokkeessa. Tehän ootte kaikkia säikähtäneen näköisiä, sanokaa. No kun mä jätin sen ton Kaija huoleksi, eikä se pässi on muistanut no, mitään. No kuule, mulla on ollut tässä niin paljon muistamista. On. Kuule, no, kato nyt Lissu, kiltti kulta, kaunis Lissu, kuule, ne. Kato, kun me ajateltiin sillä lailla Heikin kanssa, niin me koko ajan meinattiin vaan, että jos te rupeisitte Anteron kanssa, niin kummeiksi mä tarkoitan, tuon pojan kummeiksi. Mut kato, kun mä kysyn sitä nyt vasta. No, totta kai ne ruppee. Joo, kun se on ihan semmonen sovalla, tommonen kunnia-asia meinaa. Niin. Joo, ja jos ei ruppee, niin kyllä mä ruppee sitten. Ja niin, mitä mä nyt tommosin, eihän musta miksikään kummiksi ole, että mä tämmösiä vaan näitä mun eriitä. Niin, että kai toi Lissu neiti sitten ruppee vai ruppee? No totta kai, ei semmoista tarvitse edes kysyä. Voi sun kiva, kiitos sulle. Kato, kun me koko ajan ajateltiin vaan sua ja Antero. Ei meidän tullut ollenkaan kukaan muu mieleenkään. No niin, kato, se on selvä sitten. Tappis vaan, kun me oikein kauheasti. Jaa, mut entäs Antero? Ai niin, joo. Kiva, että Antero tulee toiseksi. No, kyllä mä hoitelen Antero. Kiva, sä oot mukava. Kato, että tästä on mullekin vähän hyötyä. Joo. No mä käyn hakemassa Anteron tänne. Niin juu, kiva. Satepillari ja mä siellä kulomassa ajelin ja kyllä siellä tienas meinaan. Kuule, joo. Anteeksi. Kuule, kun mulla olisi vähän asiaa, viitisikö sä tulla vähän tänne keittiöön? Jaha. Anteeksi, niin meillä on vähän tässä näitä hommia. Tota noin, mä voin kyllä selittää, vaikka toi Lissu lupas kyllä puhua. Joo, kyllä mä puhun. Joo. No, sen kun puhut vaan, kyllä mä kuuntelen. Äkkiä nyt! No, älä nyt hosu! No, kato nyt Antero, kun noi Heikki ja Kaija, niin ne on ajatellut semmoista kunniatehtävää meille. Juu, mäkin sanoin tässä heti. Sanoin sillä lailla, että kyllä se on ihan tommonen kunniatehtävä. Juu, siihen pyydetään vaan semmosia tämmösiä arvohenkilöitä. Joo. Kun se mun veljen poika... Mitähän jos toi Lissu kisama... nyt hei selittäisi Anterolle? Oi, mä taas näin mun hevineitä. Anteeksi vaan, herra, hyvä jatko. Niin, no kyllä toi Rova Lahtinen oikeassa, että kyllä se olisi meille kunniaksi. Niin ja kyllä mä ainakin puolestani rupeen, enkä mä usko, että sullakaan mitään vastaan on. Ja niin, mihin sitten? No eikö sä nyt käsitä, että ne pyytää meitä pojalleen kummeiksi? Joo. Pyyrättekö te? Joo. Jos sä vaan rupeet. Ja mä? Kummiksi? En mä. Et? Mikset? En mä osaa. En mä oo ikinä ollut kummina. No, ei siinä ole mitään osaamista ole sen kuin olet vaan. Joo, mutta en mä uskokaan nyt, en mä. Ei, älä yhtään pyyrä. Mua ihan hirvittää semmoinen. Mitäs hirveitä siinä nyt sitten mukaan on? No on siinä. Jos mä vaikka pudotan sen. Minkä? No sen pojan. Voi et sun kanssa sä sitä pidä. Mä sitä pidän. Kato, mä olen sylikummi. Niin eks niin, Kaija? Totta kai. Niin. Kato, sä olet vaan siinä. Ei siinä mitään muuta ole. Sut vaan merkitään kirjoihin sen pojan kummiksi. Niin, se on sillä selvä. Ai sillä lailla. Niin. No niin, kiva, sä olet kultainen. Ei se sittenkään käy. Miksei?
No eiks kummien tarvitse olla aviopari, meinaa noin naimisissa keskenään. Eikä. Ei tarvitse. Joo, joo, mut kun munkin kummitäti ja kummisetä on naimisissa keskenään. Niin no se on vaan sattuma, kato. Ollaanhan mekin seurusteltu vaikka kuinka kauan keskenään. Joo, joo, mut me ei olla edes kihloissa. Kyllä ainakin kihlapari tarvitsee kummia olla. Eikä tarvitse, kato voihan kummeina olla vaikka kaksi naista. Jaa, onks niin? No on, on. Ja kuule... Me pyydettiin teitä ihan vaan sen takia, kun te olette meidän parhaat kaverit. Ja me ajateltiin, että tekin olisitte tykänneet siitä. Joo, no. Olishan se, että musta tulisi sitten teidän pojan kummi. Noin meinaan kummisetä. Olishan se. Joo, niin, kyllä mä nyt kässään. Joo, rupeen mä. No niin. Joo, sä saat sitten pitää sitä sylissä, eikö se noin niin kuin naisille kuulu? Kyllä, vaikka ei se sullekaan tekisi pahaa vähän harjoitella. No, taattis niin. No, ei joo, mutta se kummilusikka täytyy sitten kumminkin ostaa. Ja että mun? Juu, mutta eihän sille nyt hähättää kiirettä joo, ei sille mitään kiirettä, älä siitä nyt vaan herran. Ei sitä vaikka. Jaa, mutta kuulkaa se. Se lappu, se semmoinen todistus, missä mikä teidän nimet tulee. Siihen tulee nimet ja jotain muutakin. No, onks ne kovinkin tyyriä tänne lippuun sitten? Tähän tulee nimet, sit tulee seurakunta, jossa on kirjoilla. Mä täytän tänne heti. Joo. Mä pistän ton Anteronin paikkaan. Joo. Antero. Joo. Ja oliko sulla toista nimet? Veijo, joo. Veijo. Veijo. Noin. Ja sit, missä seurakunnassa sä oot? Kalenossa. No, joo, niin mahan olenkin. Kaikki säkin tiedät. Kalenon seurakunta. Ja sitten Liisa. Liisa. Marjatta. Mäkin. No niin. Mä nyt. Odotas, tulee Pyynikin seurakunta. Pyynikin seurakunta. Selvä. No niin, eiks me mennä tonne toisten seuraan, kattokaa. Joo, joo, mutta ajattelen, niin jos tää olisi jäänyt täyttämättä, se olisi mun nolo. Anteeks nyt, kun meillä meni tuo vähän noitten kummien kanssa aika. Me tässä isovanhempien kanssa arvailimme pojan nimeä. Niin. Sanoivat, että sitä ei ole vielä heillekään ilmoitettu. Onko se niin? Onko? No, ei se nyt mikään salaisuuskaan ole, mutta... Niin, no, sittenhän sen kuulee, kun sen pappi sanoo. Niin. Se nyt sitten on salaperäistä. En mä enää kysykään, kun niin salassa tahdotaan pitää. No eihän sitten nyt suuttua tarvitse. Me vaan sillä aikaa Kaijan kanssa päätettiin. Niin, mutta jos tää meidän muja halkee uteliaisuudesta, jos sitä ei... Niin. Joo, se on semmonen visainen homma, sen nimen valittaminen. Sitä täytyy tarkasti harkita. Sitä nykyään pappi voi kuulemma kieltäytyä antamasta kovin sopimattomia nimiä. No, kuka sitä nyt kakaralle rupee sumia nimiä antaa? Mä meinaan vaan, että antaa pojalle tytön nimi tai päin vastaan. Joo, niin, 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 kuule, mitä sä täällä oikein ravaat? No kuule, mua rupes sittenkin aatteluttaa. Se kummina olo. No niin kuule, eikö sitä vois perua? Ei, oot sä kanssa mies. Ei no kattos näis, kun meinaa, että mun kummitätini ja kummisetäni on kummiskin naimisissa keskenään. Noin, mennäänkö kihloihin? Mitä? Niin meinaa, että sit oltais edes kihloissa. Menisikö sä mun kanssani kihloihin ihan vaan sitä varten, että susta tulee Heikki ja Kaijan pojalle kummi? Ei no katso. Sitäks varten vaan? Sitten voitais sanoa papille, että me ollaan. Niitä ettei me vielä olla, mutta varmasti mennään, vaikka huomenna. Mä sitäkö varten vaan? No niin. No ei sun sitä varten tarvitse. Eikö sä vois nyt ymmärtää? No kyllä sua on vähän vaikea ymmärtää. Uskoksä ees, jos mä sanoin, että mä olisin jo aikoja sitten pyytänyt sua kihloihin, mutta kun en oo uskaltanut. Mitäs sä nyt puhut? No niin, no kun mä... Juu, anteeksi vaan, kun on tästä tuolla hiiri. Joo. Niin, no katso, niin mä saisit sä rohkeuden. Tarkoitatko sä, että sä olisit pyytänyt vaikka, ettei se siitä kummina olosta riipu? No ei, takulla ei. Mistä sitten? No, kyllä sä sen nyt tiedät itsekin. Mistäs mä sen tietäisin? Niin on, kun mä saaplari, kun mä tykkään susta. Antero, sä siis rakastat mua. Me... Joo. Ai, anteeks vaan, kun kiertäs. Joo, ei mitään. Antero. Se on nyt varmaan se pappi. Joo. Joo.
Päivää. Päivää. Minä tulin ristiin. Joo, tervetuloa vaan. Käykää sisään vaan. Antero Moisio. Mä olen sit niinku pojan kummi ja mun morsiameni kans. Niin kai se käy, vaikkei se vielä noin niinku virallista on. Mut huomenna varmasti ostetaan jo sormukset. Niin ei kai ne vielä ole alkanut. Ei ne. Teittiä vaan ollaan odoteltu. Odoteltu? Joo. Sanoiko ne niin? Totta kai. Jää, Pitikö sunkin nyt tulla? Heikki, älä nyt. Eiks olekaan se pastori? No ei oo. Se on mun isäni. Jaa. Heikki, mä pyysin isääs tulemaan. Saanko mä tulla? Totta kai. Tulkaa, mennään sisälle vaan. Ai niin. Jaa, joo. Aukase sää on. Mä oon niinku isäntä meinaa. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. No jos me mentäis sitten tänne peremmälle. Siellä onkin kaikki jo. Hyvää päivää. Pastori Veneskoski. Eriksson. Päivää. Päivää. Olisiko tavata näissä merkeissä? Eriksson. Päivää. Päivää. Mitenkäs rouva? Kiitos oikein hyvin. Hauska kuulla. Lehtinen. Jaa, todellakin. Anteeksi, etten heti ollut tuntea. Hauska, että tekin olette täällä. Kiitos, herra pastori. Jaha, siinä on varmaan... Joo, tässä on, että jos tämä nyt sitten on niin kuin oikein täytetty, mä en tiedä. Tuossa on meidän nimet ja kaikki, ja sinun kummit. Kyllä on kaikki oikein. Joo, oikein. Ja kummeina ovat... He ovat vielä kummeina. Jaha, tamperelaisia ollaan, vaikka eri seurakunnasta. Joo, niin, toistaiseksi, mutta kyllä meidän kihloihin... Jaha, sehän on hauska kuulla. Sillä tavalla se elämä menee eteenpäin. Niin, mitenkäs täällä on ajateltu? Niin, mä en tiedä, kai se on vaan paras, että aloitetaan. Jaha, heti aloitettaisiin. Niin. Kyllä se minun puolestani sopii. Jaha, valkeita. Juu, mä laitan ne kynttilät. Tuossa ei se tuoli sitten vähän syrjään. Olkaa hyvä ja istukaa vain. Joo. Otetaan siihen sulikummille tuoli. Olkaa hyvä ja istukaa. Kiitos. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimessä. Rakkaat ystävät, meidän Herramme Jeesus Kristus on asettanut pyhän kasteen, kun hän sanoi opetuslapsilleen, minulle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heitä isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen ja opettamalla heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Näitä Jeesuksen sanoja noudattaen, me olemme kokoontuneet tähän kotiin, tämän kastemaljan ympärille. Jumalan hyvät lahjat näyttäytyvät meille ihmisille hyvin usein niin kuin kaksitahoisina. Ajatelkaamme tätä pientä lasta. Kuinka suuri ilo onkaan kodissa ja kotipiirissä siitä, että lapsi on syntynyt maailmaan. Odotukset ovat täyttyneet. Mutta samalla kuin tällainen ilo ja lahja on tullut kotiin, samalla se on tuonut monia velvoituksia ja monta huolta, ei vain isälle ja äidille, vaan monille muillekin. Te olette saaneet kokea jo,
näiden kuluneiden viikkojen aikana, kuinka ei ainoastaan täällä kodissa, vaan työpaikallanne, ystävien ja rakkaittenne luona ollessanne teidän ajatuksenne, ne ovat huolehtivana viipyneet tämän pienokaisen ympärillä. Ja minä ajattelen, että isovanhemmatkin, hekin katsovat tätä ihmistainta toisin silmin kuin aikanaan omiansa. Ehkä voisimme sanoa, että tämä pienokainen on niin kuin iltatähti heidän elämäänsä, joka antaa uudenlaisen valon. Taikka kun ajattelemme kummeja, heidän elämäänsä tämä pienokainen on niin kuin ankkuri tässä kodissa, johon ajatukset ja mieli ja toivon mukaan myös askeleet usein palaavat. Ja uskon myös, että nämä alakerran ystävät uudella tavalla ajattelevat tästä perheestä ja uudella korvalla kuuntelevat niitä ääniä, joita tästä kodista kuuluu. Tällä tavalla tämä pieni ihminen on koko teidän elämän kenttänne ikään kuin keskus. Mutta samalla tavalla kuin tässä pienessä lapsessa näyttäytyy tämä kaksitahoisuus, samalla tavalla myös kasteen suuressa lahjassa. Jumalan sanan mukaan me kaikki kasteessa saamme Jumalan valtakunnan pelastusaarteet lyhentämättömänä. Jumalan rakkaus tulee meidän elämäämme. Mutta samalla kuin näin on, samalla tämä Jumalan rakkaus asettaa meidän eteemme sanan, että me rakastaisimme samalla tavalla kuin meitä on rakastettu. Me olemme aina uudestaan tässä jalossa taistelussa, että me voisimme rakastaa, olla hyviä, harjoittaa vanhurskautta, oikeutta ja lempeyttä ihmisten kesken. Ja sillä tavalla toteuttaisimme Jeesuksen Kristuksen hyvän sanan meille. Me kutsummekin tätä tilaisuutta aivan oikein ristiäisiksi. Tilaisuudeksi, joka muistuttaa meitä Jeesuksen Kristuksen rististä, joka toisaalta julistaa jokaiselle meille tätä Jumalan ylitse vuotavaa rakkautta, mutta joka toisaalta asettaa meille ristin kannettavaksi toinen toisemme parhaan. Me tahdomme tällä tavalla, Jumalan oman sanan mukaan, tänä päivänä julistaa tätä rakkautta tälle pienokaiselle. Ota pyhä ristin merkki. Sen todisteeksi, että olet Jeesuksen Kristuksen lunastama ja kutsuttu hänen opetuslapseksensa. Kuulkaamme, miten armollisesti vapahtajamme ottaa vastaan lapset ja avaa heille Jumalan valtakunnan. He toivat hänen tykönsä lapsia, että hän koskisi heihin, mutta opetuslapset nuhtelivat tuojia. Mutta kun Jeesus sen näki, närkästyi hän ja sanoi heille, sallikaa lasten tulla minun tyköni, älkääkä estäkö heitä, sillä sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Totisesti minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Ja hän otti heitä syliinsä, pani kätensä heidän päällensä ja siunasi heitä. Rukoilkaamme. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Nouskaamme ja tunnustakaamme yhdessä lausuen kristillinen uskomme. Minä uskon Isään Jumalaan, kaikkivaltiaaseen taivaan ja maan luojaan,
ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi saamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Tähän uskoon ja kaikkien sen lupausten omistamiseen suljimme nyt tässä kasteessa tämän pienokaisen. Janne, minä kastan sinut Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen osallisuus, olkoon sinun kanssasi, Janne, nyt ja iankaikkisesti. Aamen. Kiittäen rukoilkaamme. Rakas taivaallinen Isämme, ole kiitetty siitä, että sinä tällä tavalla kasteessa olet kutsunut tämän Jannen siihen suureen perhekuntaan, jonka vapahtajaksi ja herraksi olet poikasi Jeesuksen Kristuksen antanut. Anna hänelle se osa, että hän saisi varttua viisaudessa, iässä ja armossa sinun kasvojesi edessä ja kotonaan vanhempiensa ilona. Ole kiitetty siitä armosta, minkä olet osoittanut hänen äidillensä kuluneiden kuukausien aikana. Anna tämän Jannen vanhemmille voimaa ja terveyttä ja kärsivällisyyttä. Kasvattaa häntä niin kuin sinä tahdot. Ja anna tämän Jannen kummeille ja jokaiselle tämän pienen elämän ystävälle hyvyyttä ja rakkautta, niin että tämä elämän taimi saisi varttua kaiken hyvän ympäröimänä. Ennen kaikkea anna vanhemmille ja kummeille esirukouksen mieltä, että he kiitoksella sinun edessäsi muistaisivat tätä pientä. Ja anna meille jokaiselle se mieli, että me tässä elämässä jalon taistelun taistelisimme ja viimeisenä päivänä kaikki yhdessä saisimme tulla sinun kasvojesi eteen kiittämään sinua sinun hyvyydestäsi meitä kohtaan. Aamen. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Voisimmeko veisata tutusta lasten virressä? Virrestä tässä päätteeksi, virrestä 477. No niin, anteeksi. Siitä toisesta säkeistöstä eteenpäin. Suoriemullista on ylistä, ja mielelläni sen tenkin. Ei suuta pieninkään unhon jää, vaan katsot myös vähäisenkin. Oi kiitos.
kaikesta minkä soi. Sun armos armosta mulle, ja siitä myös mitä nyt en voi, mä pystin lausua sulle. Mä taimi olen sun tarhassas, ja varten taivasta luotu sun armosta.